Kemijärven työ- ja yrityselämä on monipuolista, asiantuntevaa ja yhteisöllistä. Pienellä paikkakunnalla tuemme toisiamme ja yritykset ja yrittäjät ovat tärkeä osa meidän pohjoista olemistamme. Meillä menestytään yhdessä. Silloin alakun tosiaan niin ei ollut, se ei ollut lähtökohta, että minusta tulee yrittäjä, vaan se oli se lähtökohta, että on joku paikka, missä treenata ja siinä on pieni muotoista niin yritystoimintaa. Sitten kun tämä lähti isommin rullaamaan ja nyt pidettiin niin joka viikko niin viikonloppukursseja. Me ajateltiin, että kerran kuussa varmaan niin riittää, mutta siis niitä oli vaan tulossa niin paljon, että ensimmäiset 2-3 kuukautta niin oli ihan niin joka viikonloppu oli kursseja. Toki niin oli sitäkin puhetta ehkä tavan kansalaisilta, että no ei, mikä tuo ei tuo, zumpakaan ei toiminut täällä, mä töitä. Mä alkaan zumpakaan, tämä on paljon parempia. Ja nyt varsinkin viimeisin vuosi niin on näyttäytynyt erittäin myönteisellä tavalla, miten kaupunki lähtenyt ajamaan sitä pienyrittäjien tukemista, eri koulutukset, eri yhteydenotot. Nostetaan sitä, koska siinä on valtava voimavara pienyrittäjyydessä. No minä sain yritysneuvojan apua siinä liiketoimintasuunnitelman teossa. Sitten kun tuota päivätoimintaa rupesin pohtimaan ja sitä halusin tuottaa, niin sitten Kemijärven kehitykseltä niin kyllä sain siihen tukea niihin laskelmiin ja sitten heidän kautta oikeastaan löytyi tuo tilatkin tuolle päivätoiminnalle. No minusta täällä on positiivinen ilmapiiri, ainakin mitä kohtaamisia itse on saanut muilta yrittäjiltä tai tutuilta tai vähän tuntemattomiltakin, niin minä koen kyllä sillain ympäristön positiivisena. Tämä meidän luontohan on ihan älyttömän upea, mikä meillä on tässä ihan keskustassa ja vähän kauempanakin, että sitä ehkä varmasti pystyttäisiin hyödyntämään juuri tuon matkailunkin kannalta. Ideathan syntyy niin kuin just sillain porukalla ideoiden ja just tommosia hulluja ajatuksia ja joltakin voi tulla siihen jotain lisää ja sit voitais saada yhdessä enemmän. Kyllä täällä niin kuin kaikki on helpompaa. Aikanaan kun laitettiin Ouluun laitettiin liike, niin silloin piti tilata nämä nettiyhteydet ja puhelinliittymät. Siinä oli tosiaan pari kuukautta aikaa. Silloin kun meillä oli avajaispäivä, niin meillä ei ollut vielä kumpaakaan, kun ei ollut ehtinyt. Samoihin aikoihin muutin sitten kanssa eri asuntoon, niin mä soitin sitä saman tien sitten. Niin asentaja, kun mä ajattelin jotain muuttamasta, pitäisi saada ne liittymät kuntoon, niin sanoin, että no, mä oon justiin syömässä, että haittaako jos tunnin päästä? Ja se on niin kuin minusta se ero. Tällainen periaate aina, että vähän paremmin. Pieniä asioita vähän paremmin. Niin se on se koko matkan kantanut eteenpäin, että ei voi jäädä paikalleen. Koska jos jää paikalleen, niin se tarkoittaa, että silloin alamäki on jo alkanut. Pitää mennä koko ajan eteenpäin.